Sehän on pitkä matka, tuommoinen 50 lähteä menemään. Varmaan jossain kohti väsyttää ja tekniikka rupeaa hajoamaan. Minkälaisia vinkkejä siihen, että tätä ei tapahtuisi? No tietysti, että niin ei tapahtuisi, että ei väsähtäisi, niin on se yksi asia on se oikea vauhdinjako ja hyvä valmistautuminen. Mutta siitä huolimatta, että näin on toimittu, on valmistauduttu hyvin ja lähdetty järkevästi matkaan, niin silti voi iskeä se väsymys. Ei se poissuljettu asia ole. Mutta silloin yleensä käy sillä tavalla, että kun väsymys tulee, niin silloin pitäisi rauhoittaa sitä menoa. Elikkä Rytmiä pois ja tempoa vähentää ja niin kuin unohtaa tavallaan henkisestikin se tavoiteaika ja alkaa tavoittelemaan maalin pääsyä. Ja rauhoittaa se meno ja mieli rauhoittaa myös. Ja sitten yksi mikä on tärkeää, että ei ajattele koko ajan sitä, että voi että nyt mä oon sippi. Sitten se sippi tuntuu, vaan pitää siirtää ajatuksia johonkin muualle, ajatella jotain kivaa asiaa, niin se voisi vähän unohtua. Mutta sitten yksi asia, mikä pitkillä matkoilla on, niin on se, että myös kesken kisan, kun on näitä taukopaikkoja, niin sitten pysähdytään rauhassa, tankataan nestettä, otetaan rusinaa, tämmöistä nopeasti imeytyvää energiaa, jolloin yhtäkkiä saattaa olla, että kun siitä tavallaan tämmöistä pahimmasta väsymystä pääsee ohi, niin loppu tuleekin taas ihan kivasti. Mutta jos unohtaa tämän, että yrittää vaan puskea, niin ei onnistu. No onko siinä sitten, kuinka kauan siellä voi sitten seisoskella ja syödä rusina ja hörppiä vähän jotain mehua? No ei kovin kauan, että se pysähtymisen aika ei siinä oikeastaan ole se, että ei jäädä miksikään puoleksi tunniksi. Mutta silleen, että saat niinku rauhassa Muutama minuutti tankkaat nestettä ja syöt jotain siinä ja sitten kun lähdet siitä, niin pikkuhiljaa. Että ei niinku mitään vauhdilla, vaan pikkuhiljaa lähtee kuulostelemaan, että tehosko tämä. Kyllä se elimistö antaa merkkejä. Mulla oli semmoisia merkkejä, että kun mä rupesin sippaamaan jossakin 50 kisassa, niin mulla rupesi näkymään sinisiä ja keltaisia palloja lumessa. Silloin mä tiesin, että 5 kilometrin päästä mä oon kanttuveihin. Ja sitten oli kiire nauttia nestettä ja saada energiaa. Saattoi olla, että ne oranssipallot tulikin vasta 10 kilsaa sen jälkeen. Mutta sitten kun oranssit tuli, niin sitten ei ollut enää mitään tehtävissä. Se oli sitten kaput. Se oli sillä selvä. Vielä tuohon kuntoiluun tavallaan, sittenhän siinä tulee monesti taas. Niin kuin sitäkin, jos on kun talvilajista kysymys, jos siinä kovin kauan, niin voi kylmettyä ja sillä tavalla se on entistä vaikeampi päästä liikkeelle. Totta kai, sen takia justiinsa se tauko ei saa olla liian pitkä, mutta kuitenkin semmoinen rauhallinen. Et kyllä sen ropasta tuntee, että nyt pitää lähteä liikenteeseen. Ja sitten jos pysähtyy liian pitkäksi aikaa, niin se todella vauhtiin uudelleen pääseminen on hankala. Otas mä katson nyt, ei ole vielä oranssia, me voidaan lähteä jatkamaan. No siis hyvä, joo, keltainen ei vielä haittaa, mutta oranssi on paha. Oranssi on paha, hyvä.